yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, Pete tässä taas. Olovi 3, grilli makkaraa, Morjentes ruon. Pitää kertoa yhdestä maansiirtofirman männä kesäisestä putkikeikasta, joka kuulemma meni vähän persiilleen. Firman ukkojen piti mennä ulkomaille asti asentaa vesiputket johonkin saatanan kylän iskojen kesäleirille. Kuulemma oli leiri koulu keskittymishäiriöisille nuorille. Tajettiin ottaa työhommien lomassa vähän liikaakin Kiuru VNS-marketista mukana tuotua Olovi 3 ja meni visiin liitännät vähän vituilleen rährää. Kuukauden piästä sen leirin johtaja joku vitun viiksi valu soittaapi minulle Kiuru VN toimistoon. Kuulemma oltiin kytketty suihkuun putket joihinkin helvetin myrkkypönttöihin ja siellä oli kuollut ihan vitusti niitä kylän iskaleiriläisiä. Miten helvetissä me oltais tietty, että ne säiliöt, jotka me kytkimme lämminvesiputkiin, oli jotain saatanan myrkkyä? Ku ei meistä kukaan osannunna puolaa vai mitä vitun kieltä niihin olikin ruopustettu. Kallon kuvat niissä oli, mutta luultiin, että joku kasvinlehtiä imeskeleet Bob Marleyt oli piiripäissään tehenyt grafiitteja vai mitä vittuja ne tuhotyömaalaukset nyt on. Jostakin syklooneista niissä luki, mutta avaraa luontoa seuraava ryhäs kusti ties sanoa, että se syklooni onpi helvetin kova sade jossain negerien etelän muassa. Kekattiin, että siinähän on selvästi vesisäiliöstä kyse. Helvetti, se viiksi valu mulle huutamaan, että korvauksia maksamaan ja vastuupaperit alle kirjoittamaan, kun kuulemma oli rakennustarkastajat tulossa Venäjältä tutkimaan tätä meidän pientä pläjäystä. Haistatin ulkomaan leiriukolle vitut ja suljin puhelimen. Firman saunailtakin alkoi justiinsa, niin ei kerennyt murehtimaan. Terveisin Pete.